se on morjens. Menee kai silta näinkin. Vittu, mites ton aurinko? Hienosti. Toi koivu varjostaa ihan sopivasti justiinsa. Niin tässä näin parvekkeella, kun on hieno lämmin ilta. Niin näitähän on erittäin mukava kasailla. Siitä tulee yhtä 90. Tuolla se toinen. Näihin laitetaan kaikki tukijalat ja takapyörät valmiiksi, sähköt kiinni, ei muuta kuin pulttaa kiinni. Tuosta mä ajattelin, että mä heitin tuon 90 pytyn tonne vielä kiinni. Tonne. Nyt ei jää pyörimään, jos on nuo tosiaan jotain valmiin. Ei mulla oikein muuta. Nautitaan. Kesästä. Me vitti vielä mennä telkkaakaan kattoo. Katellaan vittu auringonlaskua. Nautitaan elämästä. Sellaisia tänään. Se on moro.